Hei, nyt opetellaan virkkaamaan isoäidin neliö. Isoäidin neliössä virkataan 3 pylvään ryhmiä ja ryhmien väliin 2 ketjusilmukan kaaria. Neliömuoto syntyy, kun kulmien ketjusilmukkakaariin virkataan 2 pylväsryhmää. Tee aloitussilmukka. Virkkaa 6 ketjusilmukkaa. Koukkaa langan ali ja vedä lanka silmukasta. Yhdistä ketjusilmukkaketju renkaaksi piilosilmukalla. Pistä koukku ensimmäiseen ketjusilmukkaan, kierrä lanka alakautta koukulle ja vedä molemmista koukulla olevista silmukoista läpi. Tee aluksi 3 ketjusilmukkaa. Nämä korvaavat ensimmäisen pylvään. Tee sitten pylväs. Tee langankierto. Pistä koukku renkaaseen. Koukkaa lanka mukaan ja vie se 2 ensimmäisen koukulla olevan silmukan läpi. Koukkaa lanka uudelleen ja vie se 2 jäljelle jääneen silmukan läpi. Tee vielä toinen pylväs ja sitten 2 ketjusilmukkaa. Sitten taas 3 pylvästä. Toista näin, kunnes pylväsryhmiä on 4. Tee lopuksi 2 ketjusilmukkaa. Vaihda seuraavaan väriin ja päätä kerros tekemällä piilosilmukka kerroksen alussa virkattuun 3. ketjusilmukkaan. Aloita toinen kerros virkkaamalla 5 ketjusilmukkaa. Näistä 3 ensimmäistä korvaa viimeisen pylväsryhmän viimeisen pylvään ja 2 on välisilmukoita. Tee pylväsryhmän jälkeiseen ketjusilmukkakaareen 3 pylvään ryhmä. Tee 2 väliketjusilmukkaa ja tee vielä samaan kulmaan toinen 3 pylvään ryhmä. Tee sitten taas 2 väliketjusilmukkaa. Jatka vuorotellen 3 pylvästä ja 2 ketjusilmukkaa. Tee jokaiseen ketjusilmukkakaareen 2 pylväsryhmää. Näistä tulee 4 kulmat. Virkkaa kerroksen viimeiseen pylväsryhmään vain 2 pylvästä. Vaihda langan väriä ja päätä kerros tekemällä piilosilmukka kerroksen alussa virkattuun 3. ketjusilmukkaan. Kolmannen kerroksen alkuun virkataan 3 ketjusilmukkaa. Virkkaa ensimmäiseen ketjusilmukkakaareen 2 pylvästä. Tee sitten 2 väliketjusilmukkaa. Virkkaa seuraavaan kaareen eli kulmaan 2 pylväsryhmää. Virkkaa seuraavaan kaareen 1 ryhmä ja kulmaan taas 2 ryhmää. Väleihin tulee aina 2 ketjusilmukkaa. Jatka näin kerros loppuun. Joka toiseen kaareen tulee siis 2 pylväsryhmää, joka toiseen 1. Päätä kerros kuten ensimmäinen kerros, eli tee lopuksi 2 ketjusilmukkaa. Vaihda seuraavaan väriin ja tee piilosilmukka kerroksen alussa virkattuun 3. ketjusilmukkaan. Aloita 4. kerros samalla lailla kuin toinen kerros, eli virkkaa 5 ketjusilmukkaa. Virkkaa seuraavaan kaareen pylväsryhmä. Tee väliketjusilmukat ja virkkaa kulmaan 2 pylväsryhmää. Virkkaa seuraavan sivun kaariin pylväsryhmät ja kulmaan taas 2 ryhmää. Voit jatkaa näin, kunnes neliö on haluamasi kokoinen. Kulmiin tulee aina 2 pylväsryhmää. Sivun yksittäisten pylväsryhmien määrä kasvaa aina 1. Kerrosten aloitus ja lopetus tehdään vuorotellen ensimmäisen ja toisen kerroksen tyyliin. Väliin tulevien ketjusilmukoiden määrää voi myös vaihdella, esimerkiksi tekemällä sivuille vain 1 ja kulmien pylväsryhmien väliin 3 ketjusilmukkaa. Päätä kerros 2 pylvääseen ja piilosilmukkaan, kuten toinen kerros. Valmis neliö näyttää tällaiselta, mutta niistä voi kyllä virkata suurempiakin, jos haluaa.